Voi vittu, mä otin ton gripin vähän liian. Täällä on medari. Ja liila pumppu. Ja kultainen tuplapumppu, mutta en mä halua sitä. Mulla on liila kaos. Okei. Tykkään siitä. Se on kyllä hyvä. Mä hoitelin sillä sitä. Vittu, niin mäkin. Alta pois vittu. Damn. Tuolla. Siellä on toinen taustalla. Tulee just hoitaa. Tossa tulee. Se rakensi ton seinän tohon. No, tää mun kulma on ihan vitun paska. Ei se, en mäkään näe. En, mä endasin vaan tohon. Se jäi sinne Se tulee jo. tuolta sipparille. Missä? Tossa. 88. Vedin nuppiin pari kertaa. Imuloidaan vähän. Kunnolla vittu. Mikä se oli? Mikä toi on? Tuolla taivaalla tuli joku juttu ja sit niinku... Ei mitään muuta. Tässä on launchpadi. Vittu sit päässyt mihinkään. Hei, tässä on tyyppi! Se on oikea pelaaja jo. Mennään skannerit ja... Ai jaa, okei, ei se ollutkaan. Ehkä. Ei, mut vittu mä osuin vielä sen finaalisen tää nuppiin niin hienosti. Imuroidaan. Skeidaan. Siinä on heltti. Ampumista kuuluu jo, mä pusken. Mä haluan... Mulla on yksi skannerin kuti, mä en tiedä... Vai lataako se? Ai se latautuu tolleen! Ei se edes käytä niinku panoksia vai? No sittenhän se onkin hyvä. Joo. Siis tuolla ammutaan jossain ihan homona, mut en mä ymmärrä missä. En mäkään. Onks se toi joku tossa fiidissä, joku kruunupää tappoi jonkun just? Se helvetin pitkä matka voi olla. No älä. Miten se voi kuulua näin kaukaat? Niin, mä juossu vartin täällä jo. No likemmäs. Sitten täällä ei oo silti missään mitään. Tuolla on rakennettu. Tossa on. Se joutuu melkein ton biimaamaksi. Hei tossa! Osuin 30. Se menee kovaa. Se on menossa autoon. Tuhotaan se auto. Osuin sitä tyyppiä kerran. No voi vittu, se meni tonne taakse. Voi reikä. Nyt se ajaa tuolla. Missä? Se meni vittu kirkorajalle ja toiselle. Vittu. Hei, tossa on runkku. Missä? Joo. Tää on ihan 60 paskaa, en mä osu täällä kusipulkulla. Mä heitän mennä. Minkä? No tää mulla on kultainen toi hammer-pistoli, mut kun en mä satana osua. Aha. Niin se vähän vittu vähentää sen hyvyyttä. Tuolla on jossain joku. Tuolla. On. Saanko mä ammuttua tää skanneri Kuinka sinne? kuses se on? Oota. Ei No se. siinä se on, mut Näetkö sä sen? tossa on 2 tyyppiä. Mä en näe tossa puu edes. Mä ammun randomilla. Mä rikon ton puu edestä. Tossa ne on mä näin pilaukset. Voi vittu, miten paska mäihän voi käydä? Missä? Voi vittu, mä oon just Joo, silleen mä näen ne tuolla sisällä. Ei se ehti just rakentaa seinän tohon. Nyt ne on merkattuja kaikkea. Mä osuin 30. Ne on paskana, mä osuin ihan vituus niihin lisää. Mä pääsin täältä ampuu jalkoihin ja mä sain sen toisen. Mä tuun. Pusku. Pusku. Missä se on? Se on ihan vitu one-shottina tuolla. Mä sain siihen lisää osumaan. Mä sain se.
se oli nättiä, bro. Siellä on kultainen toi kaos. Täällä on pizzaa ihan vitusti. Okei, mä en menettänyt yhtään mitään. Mä heitän pois ton paskaa sen. Vittu, näillä on kaikki aseet kultaisia. No huppu. Anna mullekin. No kun ne on paskoja. Jaa, no sit. Vittu toi oli siisti, jos en ois nähnyt mun kuvakulmasta. Mä pääsin... Se mä itse asiassa vähän näinkin. Se oli mä olin niin skannannut. siistiä. Mä sain sen toisen nokattua, toisen one-shotiksi. Hei, mikä tää nyt oli? Kuinka mut merkattiin? Niin muuten. Hei, Se oli toi... on 2 pelaajalle on merkattu. Kato vaan! Myös. Uskuu niin vittu. Mä osuin siihen 97. Se meni tohon riftipaskaan. Missä? Mikä vuosisada ei Missä? toi oli? Tossa. Mulla menee kaikki hiilit tähän paskaan. Mä osuin 3-3. Se meni karkuun kans palloa. Nyt ne lentää tuolla. Vittu. Oh my! Älä jaksa. Ei se voi ampua tosta läpi. Ei pystynytkään. Vittu, en mä ois niin varma. Tuolla ne lentää. Ihan vastaat meni. Tuolla Eastin suunnalla. Vitun kaukaa ei niitä näy enää, ne meni niin kauas. Tässä olisi jos... Aha. Mä olin ottamassa ja laittamassa. No mä voidaan mennä tosta Zero Pointin hommas. Jumala sen, kun mulla on tossa tyhjää slottia, kun mulla meni kaikki hiilit vittuun. Täällä on joku tehtävä täällä alhaalla. Mä käyn ehkä tekee se. Joo, se on Ei mulla näe tommoinen. mitään. Onks se kokoinen kupe? Ei. Se on jo 3 jotain juttua pitää kerätä. Mitä se ei näy mulla? Mä rupean pitää ihan. En mä tiedä, mutta mä tein sen. Se on sit vaan joku aikaisempi tehtävä, koska se ei... Mitä tosta on? Tässä on... mä osuin vahingossa tohon ripiin. Hei, pääsiskö tän pallon päälle? En usko. Mä meen koittaa. Voi ei! Apua! Tää oli tosi huono idea! Onks se siellä? On, mutta nykii! Ei tää ei nyt vaikuta hyvältä. Pääsitkö pois siellä? Pääsen. Kato kun mä nyijin täällä. Niin mä tiedän mitä siellä tapahtuu. Hei, tää ei oo hyvä nyt. Mä tuun pois. Se suuttu. Vittu se on ruuvattu. No. Ei joo, mä sain dodgetettua se. Mut tää ei ole hyvä. Mä käytin kaikki mun nyrkkijutun mehut tossa. Ei mä tarviin siis movementtia. Uusin vittu uudestaan. Täydet vielä, täydellistä. Oh man. Okei, otetaan joku hyvä spotti meille sitten. Oliko tossa se Zero Pointti homma, niin päästään siitä vähän roteettaamaan niin kuin sanotaan. Mä sanon vittu, me mennään jonnekin tonne päin, koska sinne menee stormi. Tässä oli myös tyntsiä jossain. Ai kun sä oot täynnä jo. Mä imasin ne. Hei, ihan kun mä olisin kuullut auton tossa. Nyt mennään. No mut ku... Katsotaan, menis mun laskelman oikein, kato. Ei 6 siellä. sekuntia vielä. Ei kun oli, nyt joku tuli siitä. Tossa. Ei se merkkaa sitä. Ne lentelee tossa. En mä saa merkata. Tänne päin tulee sentään. Mikä? Stormi, alue. Mihin ne huorat meni? Ne jäi tonne pallon päälle pomppimaan kans. No tos. Ei se merkkaa, nyt se tippuu alas. Toivottavasti se kuolee. No niin. Mä kyllä uskon. Joo, mitä siellä nyt riftataan vitun paskat? Mennään tohon kukkulan päällä. Oh my. No, miksi ei voida mennä alueen, bro? Alue menee tonne. Joku, mä olisin halunnut tappaa nää. Ei siellä näytä hyvältä idealta. Missä ne on? En mä vittu tiedä. Mihin ne meni? Mä en tänne jää kyllä, niin. Kyllä sieltä kohta tulee jostain. Nyt ne riftas taas. Ne riftannut jo ajat sitten helvettiin. Ne menee koko ajan uudestaan. Mä osuin siihen 60. Ai sä löysit sen? Ne tuolla ilmassa. Vittu mä osun siihen paljon! Vau! Tumaan kaukaa. Joku osuu muhun myös. Vaikka ne ois tossa näkyvissä, mä en Tossa se menee. 200, 170. Voi ei täällä on joku. Se on aivan one-shotti! Tää sai ihan vitu hullua sumaa tohon.
Ei natsaa vitu horo. Onks Wow. vielä merkkaan sut vitun paskan syöjä? Mä oon tulos, baby. Mut varo sit sun selustaa, koska ne yhdet on toss jossain. Oh. Oh fuck. Ne tulee, se puskee sua, mä näen. Vittu kun mä oon näin kaukaa. Mä tuun. Mä oon ehkä vähän kusees. Mä tuun. Ei, miten se voi osua silti ilmasta? Oli niin hyvä drive vittu. Mä sain sen toisen megaloviksi ja... Tossa se menee. Vittu, en mä kerkee. Helvetti saatana vittu. Hmm. Olispa ollut jotain vittun sairausräjähteitä tossa tilanteessa. Mitä mä voin tehdä? Vittu tappaa ne. Se Se kölli ton skannaa. mun skannerinkin. Vittu kun alue on tuolla suunnassa, missä mä tulin just. Mä en taju miten mä otin noin vaan damaa jostain yhtäkkiä. Vittu meillä on tappoi saatana muuten. Ei ollut vittu 12. On vai? Mulla on 7. Vittu tossa olisi ollut pari lisää nyt. Nyt sulla on 1v2, mutta sä klutsaat tää. Ne on tuolla jossain. Onko mukaan? No kun mä näin kun se hyppäs sinne. Aha. Sitten. Joo, siellä ne yrittää skannailla sua. Ihan Missä? väärin paikoissa. Sieltä tuli sellainen skannijuttu tosta vasemmalta vähän mitäs. Vittu. Ota pizzaa. Ihan vituusti. Ja kantoon kanssa. Perkele. Siellä vasemmalla. Joo mä näen. Oh man. Mitä se teki? Wow, mitä vittu? Kunnon biimit tuli sieltä. Varo tota juttua. Oh my fucking god. Ota äkkiä bitch. Kaikkien mukaan ne on ihan vitun lovei. Ainakin se toinen. What? Mikä? Sun sille! What the hell? Oliko se skannerin pömpylä? Oli. Vai? Tosilla. Meillä on pelin paras haulikko. Ei vittu! Oh! Vittu morjens, toi oli vitu sairas save. Käytä se nyt Voi vittu. ei. Vittu teidän lumipallojanne! Se on kyllä tosi sairas. Hyvä momentti ihan kyllä. Mä en usko, että mä olin silleen, että sieltä jos tulee medali, niin alue rupeaa olla aika pieni. Matskutkin aika vähissä. Mä oon No, saanut kyllä. hyvää shottia niihin kyllä. Oot kyllä. Skannaa ne ihmeessä. Fuck. Aika vähän. Oh! Se näet kuten nostaa. Sil sisään, ei. Oh. Joo! Woo! Oho. Oh! Mä en edes tiennyt, että tuolla pystyy lyömään.